Terve. Joo, hyvää uutta vuotta. Tosiaan tälle vuodelle on ihan kokonaan uudet suunnitelmat ja tulee olemaan myöskin täysin uudet kujeet. Se tietokonevideo tulee tuossa, mitähän mä sanoisin, jos ei nyt vielä ensi viikolla, niin sitä seuraavalla viikolla. Se, että mitä muuta tämän vuoden aikana keksitään nimenomaan tälle kanavalle, onkin kokonaan toinen juttu. Ja kuten voi päätellä, niin olen päättänyt jatkaa videoiden tekoa. Ihmiset sai mut pyörtämään mun päätöksen siitä lopettamisesta. Ja käytännössä siis tämä nyt tarkoittaa sitä, että mä tulen tekemään ihan kaikkea muuta ja hiukan eri ja tosiaan aika lailla eri tavalla, mitä niin kuin viime vuonna. Siis mitä niin kuin videoihin tulee. Ja niin. Katsotaan mitä keksitään. Mutta me palaamme asiaan seuraavassa videossa.